No mä tietenkin uskon, että alfa voi muuttaa elämän eikä vaan niin kuin sun elämä, vaan myös ihmisten, jotka on sun ympärillä. Ja mä jotenkin ajattelen, että se, että kokeilee alfaa tulee siksi ekaksi kerraksi, niin eihän siinä menetä mitään. Että sä menetät enemmän, jos et sä tuu edes katsoa, mikä tää juttu on. Sitten jos ei se ole sun juttu, niin alat uudestaan. Mikä mulle oli jotenkin se niin kuin isoin asia varmaan alfassa oli se, että mä kohtasin Jeesuksen ja jotenkin koin sen rakkauden, mitä Jeesuksella on mua kohtaan. Jotenkin, että sitä varten mun ei tarvitse olla mitään tai tehdä mitään tai suorittaa mitään tai mun tarvii vaan niin sanoa, että Jeesus auta. Ja miksi kukaan kieltäytyisi tällaisesta avusta, jonka saa kuka vaan. Tämähän ei ole mitenkään spesiaali mulle, vaan tämähän on niin kuin saatavilla meille kaikille.